lähdimme Helsingistä. Amsterdamissa vaihdamme isompaan koneeseen. Atlantin ylityksen jälkeen kone tankataan Bonaire-saarella, jossa on lämpöä kuin saunassa. Maahantulokaavakkeen täyttyä oppaamme Pirjo Pitkosen opastuksella. Matkustajia 300. Tulimme Perun pääkaupunkiin Limaan, jossa noin 10 miljoonaa asukasta. Näkymä hotellin ikkunasta. Lausuta. Joo. Ja niin kuin haisteli, hän oli ihan... Huuko matkaoppaamme Limassa. Tutustumme maailman suurimpaan peruna-instituuttiin. Tämä on tosiaankin kansainvälinen peruna-tutkimuskeskus. Johtaja esitteli selkeästi talon toimintaa ja tutkimuksia. Noin 2000 perunalajiketta. Eli ne on kuvaavia sitten nämä nimet. Eli tässä on amarillas, eli se on keltainen perua, niitä pikku peruna. Ja siinä on jännä, siinä on kahta väliä. Huomaan, että näillä kaikilla selvästi kesua, Täällä peruna syöty jo tuhansia vuosia. Täältä se on levinnyt ympäri maailman. Tasankolla oleva kaupunki, 100 metriä merenpinnan yläpuolella. Perunaita syömme Tyynenmeren rannalla, jossa viileä merivirrat puhaltaa. Tutustumme maailman suurimpaan kultamuseoon, jossa ei saanut kuvata. Eli siellä on tämä kaupungin pääkatedraali, siellä on presidentin palatsi ja siellä on kaupungin palatsi. Lähtö Amazonian viidakkoon. 8 päivää. Lennämme vuoriston yllä. Inkat aikoinaan olivat jo kovia tienrakentajia, joita on vuoren rinteellä paljon, samoin peltoja. Käymme Cuscossa, jonne palaamme myöhemmin. Lentokone laskussa ja nousussa aina vähän jännittää, kuinka onnistuu. Jatkuva talvi ja kesä lähekkäin. Lennämme Amazonin sademetsään, Puerto Maldonadoon. Mopotakseja ja kuorma-auton tehty hytti. Kuvasin paljon. Tunti kuoppaista tietä, tulemme joelle, jossa päivällinen.
you have some chicken, eggs and cheese, you know, and the brown stuff are soya meat. So, and this leaf is called bihao, related to riisirisotto maistui hyvältä keskellä viikonloppua. Vesi sateen jälkeen aina savista. Rannoilla rehevän monipuolista viidakkoa. Menimme kahdella veneellä lähden lännitystä ilmassa. Outoja lintuja, lokin sukulaisia ja haikaran serkku ja tynny. Tulemme luonnonsuojelualueelle. Jossa leimataan passit. Ja ihmettelemme näkemäämme. Erikoisia puita. Lintuja. Hämähäkkejä. Piikkipuita. Matka jatkuu. Suuri papukaijaparvi lentää. Oksalla iso kuningaskalastaja. Iltahämmössä noin puolen kilometrin kävely hotellille. Erittäin voimakas äänien kirjo yllätti. Uusi seinätön viidakkohotelli. Että viime vuonna avattu ja tämä on niin kutsuttu avoin hotelli, eli tulette sitten näkemään, niin kuin tässäkin on, että ei seiniä ole. Ja aamulla varhain lähdemme lintu luontoretkelle. Eli tässä ensimmäiset, jotka tulitte, niin voitte lähteä uipeamaan sinne ja katselemaan. Nousemme heiluvaan torniin 30 metrin korkeuteen. Vähän ahdasta. Sademetsän kostia latkustoa auringon nouskessa. Vähän alempana näkee eri puulajien kirjo. Kasveilla kova kilpailu elintilasta. Eri lajien ääniä tulvii joka puolelta. Kyllä, sen takia tämä on niinku laitettu tänne, että tässä on siihen pähkinäaluetta. Eli ne suuret puut, ne on näitä pähkinäpuita, joiden hedelmät rupeaa sitten joulukuussa putoamaan. Ja tänne paikalliset tulee sitten keräämään niitä. Mutta viidakko poikkeaa suomalaisesta metsästä paljon. Maassa kasvavat marjat puuttuu,